Niin kuin videon otsikosta näitte, Japanin paketti on nyt tullissa. Se tulee vihdoin tällä viikolla ja pääsette näkemään ne kääntyvyysosat, jotka on ytimessä siinä filosofiassa, miltä Drifting Nissani-projekti on aloitettu. Mutta viime jaksossa prässättiin öljypohjaa, niin nyt otetaan update siitä, miltä öljypohjahanke näyttää nyt. Öljypohjan isä saa esitellä statuksen. No se on hahmotusvaiheessa. Ja meillä on nyt sitten oikeastaan, tämä korkeus määriteltiin silloin 40 milliä, sen mä oon toteuttanut. Tämä on käynyt yhden kerran nyt sovituksessa tällä tasolla. Ja tuohon tarvitaan tehdä pikkusen tilaa. Se on ihan jees. Ja täältä puolelta mennään tämän mukaan. Ja nyt sitten tämä korkeus on ajateltu sillä tavalla, että sinne 5 litraa menisi öljyä. Ja niin, että öljypumpun siivilä on sopivasti 10 milliä irti tuosta pohjasta. Siihen jää vähän kosketusvaraa sitten. Mutta meillä on nyt sitten semmoinen, että täytyy vielä sovittaa se konehuoneeseen. Aprikoin sitä, että mihin kohtaa laitetaan öljytikku ja mihin kohtaa poistotulppa. Joo. Ja tässähän kävi nyt niin, sul tuli hätähuuto eilen, että öljypohjasta tulee auton alin paikka. Joo. Eli tämä sihdin korkeus yllätti kaikesta suunnitelmallisuudesta ja mittauksesta huolimatta. Mutta meidän pikainen palaveri tuli siihen tulokseen, että me otetaan se noin 10-15 milli apurungon spacereitten kanssa konehuoneeseen lisää korkeutta ja sitten tehdään pien panssari tuohon etuapurungon alle niin, että ei hajoteta ensimmäisessä suistumisessa öljypohjaa heti. Joo, sitten se pysyy vielä konepellin, toivon mukaan konepellin alapuolella. Joo, kun ei sitä viittis ruveta konepeltiin nyt sitten nää keksimään uusiksi, jos se sinne mahtuu. Niin. Joo. Katsotaan nyt. Kirouksen laatu saattaa olla semmoinen, että se joka tapauksessa täytyy tehdä se konepelti silti uusiksi, vaikka tehdään kaikki temput, mutta sitä kun ei ole vielä kokeiltu. No kyllä ainakin raamit jää. No joo, ne jää ainakin. Ja nyt suurin huolenaihe on se, että minkälaiset loiskelevyt me saadaan tuonne tehtyä vai saadaanko me mitään. Joo. Et järjestetäänkö me voitelu kaarteeseen ollenkaan vai pitääkö pinnottaa laakerit kuivapinnote? Kuivavoiteluaineella. No molybdeenidisulfidista ei ole laakereissa ikinä haittaa, mutta mä ajattelin sen asian niin, että kun se sihti on täällä keskellä, niin tehtäisiin semmoinen labyrinttimäinen loiskelevy, että se olisi niin kuin toiselta puolelta yli puolen väliin saakka näin, ja sitten täältä toiselta puolelta sihtiä tulisi labyrintin toinen puolisko, niin silloin kun puolenvaihdossa loiskahtaa toisesta laidasta toiseen laitaan, niin se hidastaisi sitä virtausta ton imusihdin ohitse. Meillähän ei olisi mitään hätää, jos ajatellaan, että meillä on tähän korkeuteen saakka 7 senttiä esimerkiksi öljyä. Ja jos meillä on 1G-sivuttaiskiihtyvyyttä, 45 astetta on tossa ja meillä on tämä melkein täynnä öljyä, niin tännehän ei kovin paljon ilmatilaa jää, mutta siinä on ainoastaan sit se, että jos se öljy haluaa mennä tänne perälle, niin sit sitä jää vähemmin. Että tämmöiset huolet kuormittaa aivosoluja aina. En tiedä, onko turhaa vai harrastusta, vai tarpeen? No, on se hyvä näitä asioita vähän ajatella, ettei kaikki jää sitten ihan yllätysmomentin varaan. Mutta mä sanoisin niin, että eihän se vektori kovin pitkään ole suoraan sivulle driftingissä, kun se auto pyrkii kuitenkin eteenpäin samalla. Niin siinä on, jos kulmaa on niin paljon, että auto on kokonaan sivuttain,
niin se on aika hetkellinen tilanne ja silloin ei ole veto päällä. Heti kun veto tulee päälle, niin se öljy haluaa taaksepäin. Mutta se, että karkaako se tonne niin paljon, ettei sitä jäisi enää imusihdille, niin sitä on nyt vaikea kyllä approksimoida tällä tavalla hiharavistuksen perusteella. Joo. Meillä olisi tähän mahdollisuus pistää vielä semmoinen liuska reikäpeltiä. Niin juu, hidastus. Hidastamaan sitä. Joo. Se ei välttämättä olisi huono idea sekään. No, tätä ei oikein pysty simuloimaan, että parhaan arvauksen perusteella sinne täytyy jotakin vähän viskellä. Ei muuta kuin hitsataan öljypohja kiinni ja heilutellaan sitä ja katsotaan, mihin se öljy lentää. Rodeo-simulaattori. Joo. Täällä sylttytehtaan puolella olisi nyt sitten tämän konehuoneen preppaus maalauskuntoon mul agendalla seuraavana. Täällä viime jaksossa tehtiin jo vähän tarvikkeiden poistoa, mutta nyt mä poistan vielä vähän lisää ja katsotaan, miten tämä ruotsalaisten karmea maalaus lähtee tosta pois, niin kääritään hihat ja ruvetaan hommiin tämän savotan kanssa. Ennen kuin kerkesin edes tarttumaan toimeen, niin tänne tipahti K20. Tää lyhenee tää putki. Siihen saadaan laturi pieni pesä. Ja laturi tulis aika alas. Suurin piirtein tohon tasoon. Ja öljytikku ei oikein sovellu silloin tähän. Hihna on siinä, joo. Hihna tulee siihen. Täytyykö sen sitten olla täällä kuumalla puolella? Niin, tai sitten voi se olla ihan täällä. Mutta tämä tosiaan antaa tilaa laturille. Ja sitten meidän imusarja tuli jotenkin tänne. Jokseenkin noin, joo. Oliko se näin? No, kuitenkin. Oli miten oli. Joo, se oli suurin piirtein täällä. Haluat, siihen saattoi jäädä jopa enemmän tilaa tähän. Muistaakseni tämä oli. Tämä läpämoottori oli aika lähellä. Joo. Et se oli jossain. Ei puhuta milleistä siinäkään. Ei missään nimessä ollut semmoinen. Ja sitten ahtovehkeet. Imusarja on valmis. Pakosarja ei vielä ole. Siinä on vielä hieno säätömahdollisuuksia. Mutta tuleeko tämä vois turpon öljypaluu tonne etusumpun nurkkaan? Siinä olisi aika hyvä reitti. Sen saisi kyllä, joo, siihen. Sitten tänne jäisi öljytikun paikka. Että jos jäähdyttimen ja mitä tähän nyt sitten tuleekaan. Väljähdytin, tuleeko tuulitunnelia. Niin ne tulee tietysti sitten siihen. Joo. Ja paljon täällä nyt sitten on tämä meidän törmäyspussin korkeusero. Ei se nyt suunnattoman paljon ole. Aika pienellä panssarikorotuksella tosta selvitään. Mitäs tähystät? Tämä. Niin juu, tota varten sun piti tehdä kolot. Joo. Kyllä hyvin riittää. Tulee alakautta se pultti. Pultti tulee alakautta ja no vois sen ehkä 5 milliä ottaa vielä taaksepäin tosta. Se ei ole sit ongelma. On se hurjan näköinen tommonen iso etusumppu, mutta näin ne amerikkalaisetkin ne tekee. Joo. Sulla oli joku uusi visio niitten loiskelevyjen kanssa.
Joo, kyllä ei millään jaksa miettiä, mihin suuntaan ne menee, niin koitetaan tehdä väliseinät, missä on luukut, eli läpät. Joo. Että öljy menee sinne, mihin öljy yrittää, niin pannaan niin päin, että läppä sulkee sen. Joo. Sen sitten, niin. Ei siinä tosiaan katastrofia tulee ton kanssa. Aika sievästi istuu. Joo, pienet korokkeet ja pohjapanssari siihen. Joo. Ja puhuttiinhan me siitäkin, että kun etusyylärillinen ratkaisu tulee, niin se konepellin alapuolinen pieni pellitys ei ainakaan huononna sen syylärin toimintaa. Ei, siinä tulee muuten semmoinen, että siihen syylärin taakse alle tulee ylipaine siihen kohtaan. Niin nyt me saadaan se vältettyä. Kyllä. Testataan menetelmä numero 1 ruotsalaisen maalin poistamiseksi. Paineilmapistooli. Oli sen verran herkäs toi maali, että katsotaan, jos tää toimisi. Osa irtos, osa ei. Ihan järjetön sotku joka paikas. Mutta kyllä tähän tarvitaan vielä vähän isompaa väkivaltaa, että saadaan kaikki mustat pois. Mutta on se nyt sitten jo eteenpäin. Huomenna jatkuu. Päivä vaihtui seuraavaan ja tänään on Japanin paketti postin seurannan mukaan jo jaossa. Mutta sillä aikaa kun mä odotan sitä, niin keulan jäähdyttimien mitoitus olisi mun seuraavana agendalla. Tuosta Martelius Exhaustin puolelta Lauri ilmoitteli, että jos meinaat välijäähdytintä saada, niin semmoinen tilataan tänään. Niin nyt mä otan mitat tuosta keulasta ja katson, että mikä on oikea malli. Konehuone tuli mitoitettua ja niin kuin näkyy, niin kuvaamataidon arvosana 7 hyvän käytöksen takia on edelleen varmaan ihan relevantti. Mutta runkoaisojen väli 700 ja runkoaisojen väli tuolta aisan yläreunan puolelta tai ulkolaidan puolelta 805 ja näiden kahden palkin väliin säilyne sitten tällaisena tai korvattiin jollain muulla, niin siihen pitäisi molemmat jäähdyttimet mahtua. Tässä on nyt se suunnitelma, minkä mä tein. Eli edestä kun tilannetta katsotaan, niin meidän välijäähdyttimen lähdöt tulee tuonne yläpuolelle, josta ne sitten käännetäänkin alaspäin. Siihen heti liitokset ja vedenjäähdytin mahtuu sitten tuonne väliin. Eli jostakuinkin näiltä main kennosta kurvi tonne ja toiselta puolelta kurvi
tuonne ja sieltä tulee sitten kaasuletta vastaan. Semmoinen tuli tilattua ja 2,5 tuuman lähdöillä, koska liian iso ahtoputki heikentää sitä keskialueen herkkyyttä, mitä tässä haetaan. Edelleenkään se maksimihuipputeho ei ole se juttu, vaan se, että kun mä teen pam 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 kaasupolkimen kanssa, niin siellä myöskin tapahtuu silloin 4,5–5 tonnin välillä niin paljon kuin mahdollista. Piti lyödä vähän keularautoja takas paikalleen pitkästä aikaa. Ihmetellään noita jäähdytin asioita. Välijäähdytin nyt on ratkaistu ja tilattu, mutta vedenjäähdytin siihen sitten vielä, että tuleeko se ton palkin päälle vai sen eteen ja minkälaiset flektit ja muuta, niin näiden kanssa on vähän nyt osvittaa, että miten korkealle se konepellin alareuna sitten tulee. Mitäs tuumit meidän vedenjäähdytyspolitiikasta? Eipä mitään. Tämä palkki ei ole, sanotaan nyt sitten, kiveen hakattu, että se jää siihen tommosenaan. Että jos syyläri vaatii sentin johonkin suuntaan, eteen taakse, ylös, alas, niin taitaa onnistua. Joo, ja nämä ryssävinkkelitaivutukset tässä törmäysraudassa on sen näköiset, että mieli tekisi, vaikka ne piiloon jää, niin niitä vähän sievistellä, mutta katsotaan, onko se talven operaatioita vai vieläks me innostutaan se rakentamaan tähän juoksuun. Tekisi mieli ajaakin välillä. Isäukko jatko asiallisia hommia, niin kai mä jatkan tämän konehuoneen kuuraamista. Niilo antoi mulle vapautuksen tosta maalinpoistosta, että hän hoitaa sen loppuun. Mutta paskiitot pitää putsata pois. Ja sit ajattelin, että tällä kertaa kun konehuonetta maalataan, niin voisi oikein irrottaa ton jarrutehostimen. Ja nuottosta vielä, niin ei sit jää niitä hölmöjä, värittömiä onkaloita tai väärävärisiä onkaloita tonne. Nyt se päivä on täällä. Tässä paketissa on 3 kuukauden odottamisen jälkeen ne osat Japanista, jotka on pohjimmainen syy siihen, minkä takia mä tätä autoa ylipäätänsä olen rakentamassa. Siihen, mitä mä olen nähnyt melkein 15 vuotta sitten ja päättänyt, että tota mä haluan vielä jonakin päivänä tehdä. Tässä laatikossa on mun drifting-idolin Naoki Nakamuran kehittämä B-Knuckle kääntyvyyssarja, olka-akselit, jotka on kehitetty Meihanin rataa varten Kansain-alueella Japanissa. Ennen kuin mä avaan tämän laatikon, niin mun pitää kertoa hiukan sitä tarinaa, minkä takia just nämä tuotteet täällä on mulle henkilökohtaisesti niin merkitykselliset, että mä oon lähtenyt tähän koko hulluuteen näiden tuotteiden takia, jotka monen teidän mielestä ja monen drifting-harrastajan mielestä, monen drifting-kilpailijan mielestä, eurooppalaisesta, länsimaisesta näkökulmasta on vähäisemmät, huonommat, ominaisuuksiltaan vajavaisemmat kuin mitä Vicefabit, FDFt ja mitä näitä nyt on kaiken maailman pitkälle vietyjä ohjausgeometriaratkaisuja. Näissä osissa asuu sen drifting-tyylisuunnan sielu, mitä mä eniten rakastan ja mitä mä olen halunnut tehdä siitä lähtien, kun mä vuonna 2007, joulukuussa 2007, näin Driftworksin foorumille linkatun yhden YouTube-videon. Siinä videossa Meihanin C-Course-radalla, eli tää kaikkien Meihan-videoita nähneitten tutuin rata, yksi pienempiä ratoja, yksi teknisimpiä ratoja, yksi vaarallisimpia ratoja, mitä Japanissa on, mutta sillä radalla on tehty ensimmäiset kehitystyöt ohjausgeometriaosiin 2006-2007 hehtaarilla. Sellainen D1GP-kuljettaja kuin Atsushi Kuroi oli Kansain-alueen tämmöinen OG-isähahmo, ja
hänen Riverside-paja oli ensimmäinen hubi, missä näitä olkanapa-asioita alettiin kehittää. Mä oon nähnyt 2006-2007 D1GP Option-videoilla, kuinka Kuroi pystyi tulemaan esimerkiksi Autopoliksen entriin paljon suuremmassa kulmassa ja paljon aggressiivisemmin kuin kukaan muu. Kun kaikki muut vähän niin kuin laahas käsijarrulla semmoisessa 40 asteen kulmassa ja ampui siitä sinne ensimmäiseen sisäklipping pointtiin, niin Kuroi pystyi tulemaan 200 sen Autopoliksen pitkän suoran ja viskaamaan auton tasan 90 asteen kulmaan, pitämään sen siinä kulmassa, auto liikkuu sivuttain nelipyöräluisussa, kunnes ampui sinne ensimmäiseen mutkaan. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä näin niin ison kulman driftingiä, ja nämä osat, joita silloin on alettu kehittää Kuroin ja muiden kansainalueen kuljettajien toimesta, niin niiden kehitystyö on tehty Meihanilla. Kuroin autot oli ylitehokkaita Meihanille, mutta Naoki Nakamura, joka on tavallaan 1-2 sukupolvea Kuroin jälkeen tulleita kuljettajia, silloin nuorena poikana 2007-2008, sai käyttöönsä niitä Kuroin tekemiä ensimmäisiä versioita, ja se oli se hetki 2007 joulukuussa, kun Meihanin ajotyyli muuttui siihen, että ei enää viistetty sitä seinää loivassa kulmassa, vaan auto viskattiin 90 asteen tai yli kulmaan sitä seinää vasten niin, että takasiipi ja koko auton takapuskuri hiero sitä betoniseinää. Ja se on mun mielestäni ja mun nähdäkseni syntyhetki sen tyyliselle driftingille, missä käytetään betoniseiniä. Ja se on se tapa, miten mun mielestäni driftingissä betoniseiniä kuuluu käyttää. 2009 mä olin Japanissa Harri Hokkasen ja Chelsea Denofan kanssa ja oltiin Tsukubassa katsomassa D1 Street Legalin finaaleita, jossa Nakamura kilpaili. Mä näin silloin Nakamuran ensimmäisen kerran livenä ja siellä ajettiin myöskin D1GP:n top 8 tämmönen näytöskilpailu, jonka Kuroi voitti. Tää oli joulukuuta 2009, helmikuussa 2010 Kuroi kuoli traagisesti, oli 40 ikäinen. Se oli moottoripyöräonnettomuus, sille ei ollut mitään tekemistä driftingin kanssa, mutta kansainalue menetti silloin sen alkuperäisen OG:n, joka oli näiden tuotekehitystä tehnyt. Nakamura oli oikeastaan siinä kohtaa urallansa vielä aika alussa, mutta jossain kohtaa vuosia sen jälkeen hän on ottanut uudelleen vastuun siitä, että hän on jatkanut näiden ohjausosien tuotekehitystä. Niitä on varmaan kehitetty siellä sisäisesti, mun niistä ei ole paljon ulospäin kuulunut, mutta jossain vaiheessa, ehkä puhutaan jostain vuodesta 2016, 17, 18, kun termi B-knuckle tuli ensimmäistä kertaa niin kaupallisen tuotteen ominaisuudessa ihmisten huulille, ja silloin puhuttiin nimenomaan Naoki Nakamuran kehittämästä versiosta, jossa ei ollut enää se D1GP:n nopean ajamisen ja nopeitten ratojen kulma ykköskehitysasiana, niin kuin Kuroilla oli ollut, vaan ne oli nimenomaisesti tehty siihen kulttuuriin, jossa Meihan ja Kansai All-Stars-kilpailu, kaikki Meihanin paikalliset ajopäivät ja kilpailut tähtää siihen, että se kaikkein aggressiivisin Kansai-ajotyyli rakentuu, ja näistä osista on tullut se tuote, jolla siellä ajaa lähes kaikki. Meihanilla pärjää ainoastaan S13 ja S14 Nissaneilla, no S15 totta kai myös, mutta kaikki muut autoplatformit siihen tiukkaan tekniseen ja aggressiiviseen ajamiseen on osoittautunut aina huonommiksi. Oli se sitten Jeetset X tai mikä tahansa muu auto, niin niillä ei pysty tekemään sitä aggressiivista suoritusta,
mitkä kevyellä ja lyhyen akselivälin Nissanilla on mahdollista silloin, kun siellä on ohjausgeometria, joka on suunniteltu sitä ajotyyliä varten. Vuonna 2009 mä ostin mun R32 Skylinen. Silloin mä en vielä ymmärtänyt, mikä on MacPhersonin versus R32 ylätukivarsi, alatukivarsi, puolipersonin välinen ero, mitä R32 pikkusen pitempi akseliväli merkitsee siihen, kuinka se auto pyörii akselinsa ympäri kiertyessä, miten se auto käyttäytyy niissä ajotilanteissa, kun sitä viskellään aggressiivisesti. Mä yritin sillä autolla aikaan saada sitä samaa ajotyyliä, mitä mä olen Meihanilla nähnyt, ymmärtämättä sitä, että mä valitsin väärän automallin ja että se ei ollut mahdollista viedä niin pitkälle. Sitä olisi saatu vietyä lähemmäksi, jos mä olisin ymmärtänyt alustageometrian, iskarisäätöjen, kallistuksen vakaajien, muiden toiminnallisuutta driftingissä, niin kuin mä oon oppinut myöhemmin sen ymmärtämään. Mutta nyt kaikki nämä vuodet asiaa analysoituani ja kaikki nämä vuodet haaveiltuani siitä, että jonain päivänä mä haluan ajaa niin kuin mä olen nähnyt Meihanilla ajettavan. Ja kun mä olen nähnyt, että näiden osien tuotekehitys on mennyt siellä eteenpäin, se Meihanin ajotyyli menee vuosi vuodelta eteenpäin, niin nyt tässä hetkessä, kun mä otan ton viidakkoveitsen käteen ja alan avaamaan tätä laatikkoa, niin mä oon lähempänä kuin koskaan sitä, että mä pääsen vihdoin toteuttamaan sen, kuinka mä olen halunnut driftingiä ajaa. Mulle henkilökohtaisesti Naoki Nakamura on ollut se ykkösidoli tässä ajotyylissä. Ja pelkästään se, että mä saan ostaa hänen itse tekemät tuotteet, tukea sillä tavalla hänen toimintaa ja antaa edes pienesti takaisin siitä kaikesta inspiraatiosta, mitä hän on mulle antanut kaikki nämä vuodet sen 2007 jälkeen. Se jo itsessään on mulle sen arvonen, että mä odotin 3 kuukautta näitä osia. Tämä on vaikein osan ostoprosessi, mikä mulla on ikinä mun elämässäni ollut mihinkään autoon. Mitkään tuotteet ei ole ollut näin pitkissä kantamissa, pois lukien ehkä ensimmäisen SR20-moottorin yläkerran osat, mutta siinä oli sitten taas suomalaisen toimittajan pienet koijaukset välissä, joten sille ei ollut mitään tekemistä Japanin pään kanssa. Mä tilasin nämä osat keväällä ja niitten piti valmistua ennen kuin Naokin ajokausi alkoi Japanissa, mutta ei ehtinyt. Ja sen jälkeen Nakamura on ollut melkein joka viikko ajamassa kilpaa joko D1GP:tä, Formula Drift Japania tai jotakin muuta. Mulla oli erittäin hyvänä apuna näitten ostoprosessissa Trash Racing-nimisen firman toimitusjohtaja, joka auttoi ja oli kommunikaatios siinä välissä. Mä oon kommunikoinut myöskin suoraan Naoki Nakamuran kanssa, ChatGPT:n kanssa kielenkäännöstä käyttäen. On lähetelty Instagram-yksityisviestejä suuntaan ja toiseen. Ja koko tämä prosessi on jollain tavalla ikimuistoinen ja sellainen, mikä nyt kulminoituu tähän hetkeen, kun mä otan ton veitsen käteen ja avaan tämän laatikon. Ehkä mä oon tässä monologissa onnistunut jollain tavalla nyt avaamaan sitä mielenmaisemaa ja sitä mun intohimoa tätä nimenomaista driftingin ajotyyliä kohtaan, joka täällä Suomessa on ollut kauhean tuntematon. Mä tiedän, että täällä on varmaan kourallinen ihmisiä, jotka ymmärtää syvällisesti ja on nörtteillyt niitä videoita ja sitä Meihanin ajotyyliä. Ja loput teistä joutuu varmaan edelleen odottamaan sitä, että mä pääsen pistämään nämä radalla käyttöön ja saan sen auton tottelemaan niin kuin mä haluan, että se tottelee, jotta mä pystyn näyttämään sen mun parhaan yritykseni siitä, että mä lähden harjoittelemaan mun ajamista kohti sitä ajotyyliä. Mutta nyt mä otan ton veitsen ja avaan tämän laatikon, koska tähän hetkeen kulminoituu mulle niin paljon, että mä en vaan voi odottaa sitä enää yhtään enempää. N-Style on Naoki Nakamuran firman nimi, Car Produce N-Style, ja
tässä lukee japaniksi, että erittäin aggressiiviset S15 olka-akselit. Ja nyt otetaan laatikko auki. Mulla pikkusen alkaa jo puntti tutisemaan, että minkälaiselta nämä oikeasti kädessä näyttää. Vedetään viimeiset teipit auki. Pehmukkeet pois. Ja tässä on meidän tuote. Täällä on valussa on N-Stylen logo. Tämä verrataan nyt vielä tuohon vanhaan olka-akseliin, mutta tämä kääntövarren momenttipituus on selkeästi lyhyempi. Ja mulla on semmoinen olo, että tätä on tuotu myöskin pikkusen alaspäin tätä kiinnityspistettä. Täältä löytyy yksityiskohtia, kun tätä katselee, niin täällä on japaninkielistä asiaa täällä valussa. Mulla on semmoinen olettama, että kun D-Max-niminen firma Japanissa tekee näitä olka-akseleita uustuotantovaluna S15-olkanavan perusteella vakio korvausosiksi, niin Naoki teettää siellä näillä omilla valumerkeillään ne aihiot, joista nämä sitten rakennetaan. Mutta tämä on hienon näköinen tuote. Tämä ei näytä hitsatulta. Mä oletin, että tämä olisi hitsattu. Jos tämä on hitsattu, niin se on todella hyvin kyllä naamioitu se hitsaussauma tuosta pois. Että olisiko tämä sittenkin Naokin omasta valumuotista tullut. Tämä on niin sanottu versio 3. Edellinen versio oli 2,5. Ja mä en ole ikinä fyysisesti kädessäni nähnyt en 2,5 enkä 3, mutta tästä nyt on. Täällä on myöskin tuotekoodi NSO0721-R. Ja olisiko tämä toinen sitten L-versio? Paketissa ei ole mitään ylimääräistä mukana. Ainoastaan nämä tuotteet. Joo, tämä on sama, mutta L-loppunen on tämä naapuripuoli. Onpa kertakaikkisen upea ja ylpeä hetki mulle pitää tätä osaa vihdoin kädessä kaikkien näiden vuosien jälkeen. Pitää kädessä uusinta versiota siitä asiasta, minkä mä vuonna 2007 siinä YouTube-videolla näin. Ja nämä autoon laitettuna mulla ei ole enää mitään tekosyytä, miksi mun ajaminen olisi mistään muusta kuin harjoittelemisesta kiinni, jotta se näyttää siltä, kun mä olen aina halunnut sen näyttävän. Aika hiljaiseksi vetää. Tämä on varmaan niin kuin tavalliselle ihmiselle älytön asia yrittää sisäistää, minkä takia tämmöisen liilan värisen valumöllykän kädessä pitäminen voi olla näin tunteellinen hetki laitilassa yhdelle vanhalle äijälle, mutta tähän kulminoituu tosi paljon. Ja nyt mä keräilen hetken itteäni ja hypistelen näitä, ja sen jälkeen mä menen purkaan noi vanhat rojut tuolta pois. Vaihdan S14 kartiotapit alatukivarsiin noiden S13-tappien tilalle, koska tämä on S15 perua, niin tämä haluaa S14 kartiotapin tänne alas. Ja sitten mä pistän ne paikalleen. Ja sitten mulla on Naoki Nakamuran B-Knuckle versio 3 mun omassa S13 driftingautossa kiinni. Huhhuh. Pitkä monologi, mutta mulle erittäin tärkeä hetki.
siinä olisi nytten meidän vanha napa irti. Niin kuin nähdään, niin tämä on hitsaamalla tehty alkuperäiseen tämä muutos tässä. Ja siinä on nyt tuo S13 alapallon tappi ja pyörälaakeri on vielä paikallaan, mutta me päästään pikkusen tarkastelemaan tätä uuden ja vanhan välistä eroa. Tästä heti silmällä kun näkee, niin tuossa kääntövarren sijainnissa on pientä eroa. Ehkä vähän vähemmän kuin mitä mä otaksuin, mutta otetaan siitä mitta vielä alapallon ja ton raidepään kiinnityskartion väliltä. Katsotaan mitä se on faktisesti. Ja. Toi korkeussuuntainen ero tuossa ehkä on merkittävin. Vähän vaikea tästä on nyt tällain sitä havainnoida ja nämä on nyt eri kätiset varret sen takia, että toi on ylösalaisin tuosta laakerin varassa, mutta kokeillaan vähän mittailla. Kääntövarren efektiivistä pituutta kun mitataan, niin tuo on karva vajaa 95 milliä tuossa vanhassa ja Nakamuran B-Nakle sanoo, että olisiko suurin piirtein tossa 91 ja risat, eli karvan verran lyhkäsempi. Se toivottavasti tuo meille ne kääntyvyysasteet, mitkä puuttui tämän kanssa. Sitten tästä me nähdään, että kun tämä taso on nyt suorassa, ton täältä perspektiivistä katsottuna, niin tässä uudessa vastaavasti se onkin kallistettu näin päin tuo kartion pinta, eli kartion suunta on eri. Tuossa on rautasahan terännytte ton alapallon koneistetun alapinnan suuntaisesti asetettu, joten nähdään tosta, että toi meidän kääntövarsi nousee siitä pinnasta reilusti korkeammalle ja siinä täällä itse asiassa onkin ollut ihmetystä, kun tämä toppari ei meinaa edes tavata tuohon vastinpintaan. Eli tämä on todella kummallisen korkealla tämä vanhan olkanavan kääntövarsilinja. Ja sitten kun verrataan Nakamuran tuotteeseen, niin tämä meneekin toisinpäin, eli toi on selvästi alempana nyt sitten tämä meidän pickup pointti. Se auttaa pumpstiiriin ja ehkä muuttaa ohjausdynamiikkaa jollain muullakin tavalla. Aika pieniä eroja mittayksikkönä mitattuna, mutta silloin kun puhutaan vipusuhteista ja alustadynamiikasta, niin tuommoiset 4, 5, 6 mm erot suuntaan tai toiseen, niin ne voi olla aika merkityksellisiäkin. Odotan innolla, että pääsen kokemaan, miltä nämä tuntuu ajossa. Noistahan mulla nyt ei ole mitään kokemusta, mutta ei tarvi ollakaan, kun tiedetään jo lähtökohtaisesti, että pyörät ei käänny tarpeeksi, niin tällä me lähdetään nyt sitten harrastamaan. Mä puran tämän toisen puolen tosta vielä pois. Sitten mä otan tuolta jarrutehostajan pois, niin Niilo saa värjätä konehuonetta rauhassa. Ja katsotaan, ehtiikö tähän viikkoon vielä jotakin muuta. Tää viikko on mennytkin vähän toisen näköisissä merkeissä videotuotantojen osalta, kun aloitin vasta keskiviikkona kuvaamaan tätä jaksoa, mitä nyt katsot. Maanantaina mä olin tekemässä Pesämäellä videota ja tiistaina mä olin tekemässä Kokemäellä videota. Eli kaksi bonusvideota ihan muista autourheilulajeista ja autourheilukapineista on tulossa näillä näppäimillä pihalle. Eli tässä kohtaa onkin hyvä muistutus pistää kanava tilaukseen, jos et sitä ole tilannut. Täällä tehdään aika ajoin muutakin kuin rakennetaan driftingautoja. Voidaan
jopa vertailla erilaisia kilpa-autoja ja nörtteillä niiden tekniikkaa ja harjoitella erilaisia ajojuttuja. No siinä olisi nyt semmoset hilut, mitä mä olen haaveillut toistakymmentä vuotta omistavani. Nyt ne on. Sä olit sitä mieltä, että se on tauottuu. Kyllä mun mielestäni on. Sikäli kun sävelkorva on kunnos. Aurauta ei soi. Joo. N-Civi. N-Style. Style, Styles, joo. Tota mä en ymmärrä. Se on varmaan sama japaniksi. Tuolla sama kanji on tuolla laatikossa. Mä epäilen, että se kuuluu aiheeseen. Joo. Asiallisen näköinen on. Joo, ja sitten täällä on hänen omat N-Style 0721-R tuotennumerot. Niin kyllä tää ihan tehtaan tuote on. Tehtaan tuote. Jep. Mut mä tosiaan mittasin ja tossa jo videollekin analysoin, että 4 mm lyhenee tämä noihin edellisiin verrattuna. Ja sitten tämä tasokiertoasento on ihan erilainen kuin mitä on tuossa vanhassa. Että kyllä siinä jonkunnäköistä ohjausdynamiikan muutosta on oletettavissa. Joo, näitten ja tämän asema on yksi tietysti, mikä voi... Kyllä. Jos katsotaan tämän linjaa, niin se tulee johonkin tonne korkeuteen. No, se nähdään, kun ne pistetään sitten paikalleen. Mutta mä ajattelin, että maalataan konehuoneen ensiksi ja pistetään vasta sit hienot osat. Suotta niitä on sinne. Kyllä se kannattaa valekseltaan kokeilla. No valekseltaan kokeilu tietysti on äkkiä tehty. Sä näet vähän mihin suuntaan pyörät sojottaa ja sopiiko sinne lokasuojiin ja mitä kaikkea. Niin ota yllätykset vastaan nyt ennen maalausta. Ehkä ihan hyvä filosofia. He said to be polite, the only way to get what you want, the only way they like you, is to stay in line and follow the crowd, but you stand down black as the night, you know they all lying, you know. Kiitos kun katsoit tämän viikkoisen videon, tämä on ollut mulle tärkeä ja odotettu jakso. Vaikka tässä ei auto rakennettu ihan hirveästi eteenpäin, niin mulle henkisesti tää oli tosi iso juttu saada noi B-naklet tontille ja tietää, että mä pääsen oikeasti tykittämään niiden kanssa. Muista tilata kanava, niin et missaa seuraavia videoita. On tosiaan tulos paljon muutakin kuin autorakennusta. Aika jännittäviä kilpa-autoaiheisia uutisia on tulossa nyt useampiakin. Ja ihan näinä lähiviikkoina, joten pysykää kuulolla niiden suhteen. Jos olet kanavan superfani, niin 2,99 € per kuukausi pystyt tukemaan toimintaa. Ja jos olet kiinnostunut YouTuben algoritmista, niin siihenkin löytyy samaiselta jäsenpuolelta lääkkeet. Nähdään seuraavalla videolla, ja se on jotain muuta kuin driftingautoa se.